Ei, olen Anselikka, 25-vuotias ja asun Kurikassa. Haluan tällä todistuksella kertoa siitä, miten Jumala on mun pelastanut ja mitä mun elämä on ollut ennen uskontuloa. Ennen uskontuloa mun elämä oli niin kuin täynnä rikkinäisyyttä, täynnä vihaa, katkeruutta. Ja kun mä tuolla maailmassa elin, niin mä aina niin kuin laadin itselleni suunnitelmia ja turvauduin aina ihmisiin ja ajattelin, että kun nämä tietyt ihmiset pysyvät mun elämässä, niin mulla ei ole mitään hätää. Noiden vuosien aikana silti Jumala aina kutsui mua siihen, että kun mä annan elämäni Jeesukselle, niin Jeesus tulee täyttymään ne mun kaikki mun unelmat. Kaikki se, mitä mä olin haaveillut. Mut kumminkaan mä en halunnut kuunnella tuota ääntä, vaan ajattelin, että mä tiedän mun elämän ja mä haluan elää sitä just niin kuin mä itse haluan. Ja 8 vuotta sitten mä olin, se mitä maailma mulle toi, niin mä olin täynnä vihaa, yksinäisyyttä, katkeruutta. Ja mä muistan, kun mä istuin autossa, kuuntelin tota hengellistä musiikkia ja sieltä tuli semmoinen laulu kuin On monet syyt. Ja mä olin tosi yksinäinen ja se kaikki, mitä mä olin rakentanut maailmassa, oli viety multa pois. Ja muistan tuossa autossa, kun itkin ja huusin, että jos sä Jumala oikeasti oot olemassa, niin tuu mun elämään ja muuta mut. Että jos ei tälle mun olotilalle tuu muutosta, niin mä en halua elää mun elämää. Tuossa hetkessä, kun mä kuuntelin tuota laulua, niin Jumala niin kuin puhui rakkaudellansa. Ja se, mitä mä koin sydämessäni, sitä tyhjyyttä. Ja ajattelin, että voiko Jumala, voiko se täyttää tuon tyhjyyden tuolta mun sisältäni. Ja kumminkaan sen hetken jälkeen, niin mä muutaman kuukauden vielä elin maailmassa ja tiesin, että Jeesus on ainut, kuka mua voi auttaa. Kunnes tuli se päivä, että mä halusin antaa elämäni Jeesukselle. Ja muistan sen hetken, kun mun puolesta rukoiltiin. Ja se tyhjä paikka, mikä mulla oli sisällä, niin Jumala täytti sen rakkaudella. Ja olin tuolloin kauhean leirillä. Ja mä sanoin Jumalalle, että niin paljon mun on sisälläni niin kuin tuskaa ja semmoista niin kuin katkeruutta, että Jumala hoida mua. Että mä oon ikään kuin olla sun hoitopöydällä ja sä saat Jeesus tehdä mun elämälle mitä sä ikinä haluatkaan. Ja mä luotin Jumalaa. Mä ajattelin, että mitä ikinä mun eteen tulee, kun mä tiedän, että se on ylhäältä käsin mulle annettu, niin se tulee pysymään. Kun se, mitä mä maailmalta hain, ja mä luulen, että ne ikinä ne asiat, ne ei tuu, kukaan ei tule niiltä ottamaan niiltä multa pois, mutta niin silti tapahtuu. Kaikki hajosi tyhjää. Ja tuo opetus oli mulle semmoinen, että mä ajattelin, että Jumala, se mitä sä tuot mulle, niin sä et siltä multa pois ota. Ja siinä hetkessä, kun mä annoin itteni Jumalalle, niin tiedättekö, Jumala alkaisi toimia mun elämässä. Mä sain semmoisen elämän, mitä mä olin aina haaveillut. Ja siitä tulee noin 8 vuotta mun uskoontulosta. Ja nämä 8 vuotta, niin mä en sano sitä, että tie olisi ollut helppo. Monenmoista on ollut matkan varrella. Mutta se, että mä oon saanut luottaa Jumalaan, Jumala on johdattanut mua. Ja kaikki se, mitä mun eteen on tullut, vaikeudet, menetykset, niin mä oon tiennyt, että Jumala on mun kanssa. Ja mä oon tänä päivänä onnellinen siitä, että Jeesus on mun elämässä. Siunausta.